huipulle tähtäävän uimarin polku, jossa ollaan ehditty jo aika vauhdilla myös jalkautusvaiheeseen. Taustota vähän polun rakentamista, sen näköalat tässä sun kehitystyössä ja sitten tätä jalkautusvaihetta. Siis uinnin puolella itsekin on 40 vuotta ollut mukana, niin meillä on ollut paljon näitä toimintapoja ja valmennuskeinoja ja periaatteessa sellaisia järjestelmiä, mitkä on ollut olemassa. Nyt me tehtiin niin kuin nämä teot sanoiksi. Mä yritän nyt kuvata sitä, että mitä tämä on merkinnyt meidän uimaliitolle. Tietysti huippu-urheilun muutosryhmä toi semmoisia asioita tapetille, jotka minusta on keskeisiä, jotta sä pystyt menestymään huippu-urheilijana tai huipputoimijana. On se, että sulla on ilo, innostus ja yhdessä tekeminen. Ja tämä näkyy tässä kokonaisuudessa, tämä meidän uimarin polun jalkauttamissa, koska tärkeintä on se, että tästä tulee väline niille valmentajille, jotka tekee ympäri Suomea tätä valmennustyötä. Tehän tiedätte, että Yhdysvalloista tai muualta niin yhtään arvokisamitalia ei suomalaisille uinnille ole tullut, vaan ne on tullut ympäri Suomen hyvin pieniltä paikkakunnilta. Meidän pitää tavoittaa paljon ihmisiä. Ja se, mikä tässä onnistui, oli se, että tämä tuli uimalehden väliin. Ja juuri se, että tavoitettiin vanhemmat ja muut. Ja tästä nähtiin, että kuinka paljon toimijoita on tämän huippu-urheilijan niin kuin mukana. Koska oleellisia asia on se, että mitä te olette tuonut esille, on se, että sen urheilijan kannattelu. Meidän oleellisin tehtävä on tuoda se, että se uimari pääsee omassa elämässään pitkälle. Hän tekee niitä valintoja, että hän myös kasvaa ihmisenä eikä pelkästään huippu-urheilijana. Ja tämä matka, kun tässä on monen roolin tekijä, ja se mikä minusta on tärkeintä on se, että tämä tarina, mikä tässä huipulle tähtäävässä uimarin polussa on, se on mahdollistava, se on vaativa, se on haastava. Ja huipulle tähtävä tarkoittaa niin, että oikeasti tarvitaan näin paljon tekemistä, jossa meinaa tuolla maailman niin kuin altaassa pärjätä. Tämä ei ole, niin kuin on sanonut, Ivalon tammukoiden oma sarjafilmi. Mutta tämä tarkoittaa sitä, että tässä tarvitaan paljon tekemistä, vaatimista myös valmentajilta. Ja nyt kun tätä uimarin polkua on jalkautettu jo 6 paikkakunnalle, niin senkin asian olemme huomanneet. Mulla on loistava mahdollisuus. Mulla on Jani Sievinen tässä mun apuna. Jari Varjonen, nuorten olympiavalmentaja, joka on erinomainen herrasmies alallaan. Me yhtenä tiiminä käydään kertomassa sitä, että mitä tämä tarkoittaa. Tämähän on viitekehys suomalaiselle uintivalmennukselle. Ja jokainen valmentaja tekee niitä yksilöllisiä ratkaisuja niiden ominaisuuksien mukaan, minkälaisia uimareita altaassa on. Ja tätä kautta me pyritään niin kuin kertomaan, että uskaltakaa tehdä yksilöllisiä ratkaisuja. Ja kaiken tämän hyvänä suolana on sitten se, että Jani tulee kertomaan omaa tarinaansa, kertoo niistä harjoitusmääristä, mitkä leikkaa, mitkä on tässä mukana, mitkä on niin kuin samassa linjassa harjoitusmäärien kanssa. Siinä loppuvaiheessa, kun näyttää, että 27 tuntia ollaan altaassa ja Esa Sievinen on jokaisen minuutin läsnä, niin sinne harva urheilija pääsee omalla urallaan. Mutta se, että tekijän kannattaa tutustua tuohon enemmän. No sitten ne tilanteet siellä, niin on oleellista myös siinä suhteessa, että meidän pitäisi aina mennä sinne altaille ja niiden ihmisten kotipesään, koska he tuntee, että heitä arvostetaan silloin, kun me kutsutaan sinne ne sen seuran toimijat paikalle. No, meillä on käynnistymässä tämmöinen huippuseurayhteistyö. Voimisteluliitto on tässä oikein loistava esimarssija, ja me ollaan tehty paljon tämmöistä lajiliittoyhteistyötä, ja sen mä koen myös tässä niin kuin yhdistävänä voimana. Heillä on paljon osaamista, ja meillä on tiettyä osaamista. Me ollaan yhdistetty niitä, niin meillä käynnistyy sitten 5 paikkakunnan huippuseurojen yhteistyö. Eli katsotaan, mitkä on ne parhaat toimintavat, millä tavalla me voidaan palvella joka paikkakunnalla uimareita parhaalla mahdollisella tavalla. No, yhdessä tekemisen meiningistä, niin mä oon jo kokenut siinä, että työpajat, mitä meillä on ollut uimarin polun kanssa, niin siinä jo keskustellaan asioista. Meillä on löydetty yhteinen kieli, ja se, että tämä vaatii meiltä kaikilta osaamista ja sitä excellenssiä, mitä te olette huippu-urheilun muutosryhmässä peräänkuuluttanut. Ei me voida tehdä vasemmalla kädellä näitä juttuja. Jos intohimoa ei ole, niin ei synny myöskään tulosta. Ja sitten se, että tämä, niin kuin Pasi kertoi, niin tämä on erinomainen väline käydä keskusteluja. Silloin ei henkilötetä, onko valmentaja tehnyt, onko se Heikkisen Pekka tehnyt siellä vääriä ratkaisuja tai muuta, vaan se, että mennäänkö tämän linjan mukaisesti. Urheilulukioon oli haku menossa juuri nyt, niin
siellä oli muutamia uimareita, että mun pitäisi pisteyttää niitä tiettyyn tasoon, vaikka tulokset ei riitä siihen, niin mä sanoin, että käykää nyt keskustelua ensin, että olette valmiita sitoutumaan tuommoiseen 8-10 kertaa uintiharjoitteluun, että altaassa ollaan 20 tuntia viikossa. Jos tytöt ja pojat sanoo, että en ole valmis, niin sitten voidaan miettiä, että meillä on tuo käsityöoppilaitos kyllä tuossa vieressä, että sieltäkin voi saada niin kuin oman alan. Tämä urheiluoppilaitos on huippu-urheilulle matkalla olevien niin kuin harjoitusmäärien mahdollistaja. Tämä on yksi väline, mitä me ollaan käytetty. Ja sitten seuraava vaihe on se, että me tehdään meidän verkkosivuille semmoinen uintivalmentajan työkalupakki, jossa syvennetään. Meillä lukee uimaliiton testileiri. Kun sä klikkaat sieltä, niin sä näet, mitä asioita testataan, miten sä käytät 30 minuutin testejä, millä tavalla harjoitussarjoja, mitä se kertoo, minkälaisia lukuja meidän 5 vuoden testileireistä on tullut, missä teidän uimari liikkuu. Ja tällä syvennetään vielä sitä osaamista lisää. Eli mä voisin niin kuin sanoa, että tämä on antanut niin kuin suuremmoisen laajuuden meidän uintitoimijoiden kenttään, että mä oon äärettömän iloinen siitä asiasta. Sitten viimeinen kuva, niin mä oon monta kertaa sanonut, että meillä ainakin uinnin piirissä on semmoisia hetkiä, että me istutaan nyt samalla puolella pöytää ja katsotaan samaan suuntaan, koska tarkoituksena on saada näitä fiiliksiä niille uimareille. Siksi me tehdään hartiavoimin töitä joka ikinen. Ja uimarin polku on ollut älyttömän hyvä työväline. Mä odotan vaan innolla jatkovuosia ja meidän tulevia nuorten EM-kisoja ja MM Shanghai-kilpailuja ja muita, hyvältä näyttää. Että lyhyesti.